mä kuvaan tän nyt tälleen peilin kautta. Mut siis nyt tulee room touria. Ja tää on siis mulle ja Nitalle periaatteessa niin kuin home tour, koska me asutaan tässä isossa huoneessa. Okei, ei tää nyt kauhean iso, mutta ei mikään pienin. Mutta joo, ja mulla ei ole siis enää vaatehuonetta. Viime huoneessa oli, mutta mulla on sen sijaan, no näette kohta. Mut joo, aloitetaan. Tosta kun mennään sisään, on Ilonen Julia juliste. Siinä on vähän halkeama. Sitten siinä on 2 perhosta, laukkuja ja pyykkikoppa. Sitten tässä on 4 vaatehuonetta, ei ole vaatekaappia, rekkitanko, kirjat, ihan perus koulupöytä, satulatuoli, sohva, hylly ja sänky.